Ai. Hirveältä näyttää ja voi luoja paratkoon. Junior Perparin hakemaan, nyt on FC Twente Hollannissa. FC Hollannin Veikkausliigan ykköstykki Hermanni Vuorinen, kun katsomassa Sean Michael kannattaa vielä kiinnittämään meteliä. Pallo sieltä lähtee näin. Ja aika hyvin paikalla! Suomi puskee tähän otteluun! Sen jälkeen kääntö vasemmalla ja siinä on jatko ja siinä on maali! Jeremenko jälleen kerran ja katsokaa näitä Jeremenkon pystysyöttöjä. Kyllä ne ovat kerta kaikkiaan kaunista katsottavaa. Pukki leikkaa keskellä. This is promised. Sing for Finland and they've scored. Uronen, den unge finländaren, kommer hela vägen fram och skjuter i mål!